Ota miellyttävä asento ja purista sitten oikea kätesi nyrkkiin. Pidä sitä puristettuna noin 5 sekuntia. Tunne jännitys kädessäsi. Päästä sitten käsi rennoksi ja rentoudu. Huomaa tuntemusten välinen ero. Toista sama uudelleen. Purista nyt samalla tavalla vasen käsi nyrkkiin. Purista noin 5 sekuntia. Päästä käsi sitten rennoksi ja rentoudu. Toista sama uudelleen. Purista molemmat kädet nyrkkiin. Tunne jännitys käsissäsi. Päästä sitten kädet rennoksi ja rentoudu. Toista sama uudelleen. Jännitä nyt molemmat hauislihakset koukistamalla kyynärvarret ylös kohti olkapäitä, niin kuin esittelisit lihaksiasi. Pidä kämmenet rentoina. Ja rentoudu. Jännitä olkavarren alapuolen lihakset levittämällä käsivartesi suoraksi lukitsemalla kyynärpäät. Työnnä käsiä eteenpäin. Ja päästä rennoksi. Jännitä otsalihaksia rypistämällä otsaasi. Nosta kulmakarvoja
ylöspäin ja rentoudu. Jännitä otsaasi rypistämällä kulmakarvasi. Ja rentoudu. Jännitä silmien lihakset painamalla silmät tiukasti yhteen. Ja rentoudu. Anna silmiesi olla suljettuina ja tunne, miten rentoutumisen tunne eroaa jännittämisestä. Jännitä leuat puremalla hampaat tiukasti yhteen. Tunne jännitys kaikkialla leuoissasi ja rentoudu. Jännitä kieli ja kurkku painamalla kieli tiukasti kitalakea vasten. Laske kieli alas ja rentoudu. Jännitä huulet tekemällä niistä O. Purista ne tiukasti yhteen. Ja rentoudu. Jännitä niskalihakset taivuttamalla päätäsi hiukan taaksepäin. Huomaa, miten niskasi on jännittynyt. Ja rentoudu. Paina pääsi kohti rintaa, paina leuka rintaan kiinni, tunne jännitys. Ja rentoudu. Nosta pääsi miellyttävään asentoon. Nosta sitten hartiat kohti korvia. Tunne jännitys. Pidä muu osa kehoasi rentoutuneena. Ja laske hartiat alas
ja rentoudu. Hengitä tasaisesti ja rauhallisesti vatsan avulla. Hengitä syvään ja hitaasti. Jännitä rintakehäsi, vedä syvään henkeä, pidätä hengitystä muutamia sekunteja ja päästä ilma vapaasti ulos keuhkoistasi. Pidä pieni tauko ennen seuraavaa sisäänhengitystä. Toista tätä hetken aikaa. Tunne, miten rintakehäsi rentoutuu. Hengitä koko ajan rauhallisesti ja tasaisesti vatsan avulla. Jännitä vatsalihaksia työntämällä vatsaa ulospäin. Ja rentoudu. Jännitä vatsa vetämällä sitä sisäänpäin. Ja rentoudu. Jännitä selkä vetämällä sitä kaarelle siten, että vatsa ja rintakehä ovat ulospäin. Ja rentoudu. Jännitä pakara- ja reisilihakset painamalla kantapäät lattiaan niin voimakkaasti kuin voit. Ja rentoudu. Vertaa jännityksen ja rentoutumisen välistä eroa. Paina jalkoja ja varpaita
alaspäin, kantapäät ilmassa niin, että pohjelihaksesi jännittyvät. Ja rentoudu. Taivuta jalkaterät kasvoja kohti ja pidä samalla kantapäät lattiassa. Tunne jännitys nilkan etupuolella. Ja rentoudu. Käy mielessäsi koko keho läpi ja huomaa rentoutuminen. Anna rentoutumisen tunteen kasvaa. Havainnoi kehoasi. Hengitä syvään ja rauhallisesti.